Poi vai a gramofone. Tämä kuva, tai siis tämä kuva tässä, teemme vähän zoomia. Tämä kuva tässä oli kaikkialla maailmassa tunnettu. Me voidaan väittää, että tämä kuva oli aikoinaan yhtä tunnettu kuin tänä päivänä Coca-Cola. Eli yhtä vahva brändi, tavaramerkki, logo, miksi tätä nyt voi kutsua. Se oli parempi minusta, joo. Ei tarvi joka laitteen jälkeen. Kädet kipeät.